silloinhan ei ole olemassa kumpaakaan. Välissä Kärneniemen ja Porsvan ensijäisee tuo paikka, jotta ei kai ole olemassakaan. Maaliskuussa ei ole mitään pyyhää, mutta ei tälläkään vain autti, jotta avaamään saamaan minne käännäpään. Pure läpi nuijamaan, pääsen kotiin, täällä pippuri kasvaa. Miksi täällä asutaan, vetoa rotiin, täällä pippuri kasvaa. Siitä selkää Jumalan, kun kiikarilla katsastan, tuo vanha peikko meidät keskenään jättää. Tule läpi nuijamaan.